Kuvaakohan tää? Kuvaa. Joo. Eli moikka. Ollaan iltakävelyllä Brexhamin keskustassa. Ensimmäistä kertaa illalla päästiin pidemmälle kuin toi paha kauppa tossa. Siitä me haluttiinkin puhua. Ja vähän avautua, koska meidän oli siis tänään tarkoitus päivällä tulla vähän viipahtamaan Primarkissa kenkäostoksilla. Mut sitten oli myös tarkoitus Sua? käydä niin tuolla vähän muita kauppoja tutustuu ja sitten etsiä toi elokuvateatteri, katsoa vähän maisemia, siis. Mutta sitten asia meni niin, että me mentiin tuohon Primarkiin ja sitten siellä me sitten oltiinkin 2 tuntia ja tuhlattiin taas yhteensä tommonen 150 puntaa ja tossa se paska on. Ikuisesti katkera. Ei vaan, tää on oikeesti hyvä kauppa. On. Mut siis Kuinka moni ihminen saa 3 paitaa, 3 kengät, laukun, koruja, yömäs, about 50 punnalla. lompakon, Niin. kaikkea, krääsää, alusvaatteita. Ihan älyttömän halvalla. Suomeen tarvis tämmöseen. Niin. Eli Ja tosiaan- nyt meillä on tänne tämmönen ostoskielto. Me päätettiin, että viikkoon me ei tulla enää tänne. Että, Ajateltiin ihan luvata näin kameran eessä. niin, että me nähdään sit muitakin kauppoja. Ja nähdään muutenkin tää Brexhami. Nyt me tosi vähän löydettiin tommonen Tesco-kauppa ja Niin, täällä kattokaa tuo takaa meidän takana siis menee hienoja autoja koko ajan. siis ihan Täällä on oikeesti älyttömän tosi, hienoja. siis kaikki autot on tosi uusia ja puhtaita. Toi oli hieno, mutta tää seuraava Fordi nyt, no se ei nyt oo niin. Niin. Tää oli tästä seuraava. Mutta me lähdetään kohta kotiin päin. Me ostettiin banoffeja kakkua, koska me ei uskallettu ostaa mäkkäristä jälkkäreitä. Okei, moi moi! Heippa!